Mä oon Jonna Tammisto ja mulla on pieni kivijalkaliike Lahdessa, joka myy lähimuotia ja luomukosmetiikkaa muun muassa. Ja yksi merkeistä, joita Kukaneko myy, on Tanna Design. Tanna Design on lahtelainen korusuunnitteluyritys ja tekee paljon hopeakorujakin, mutta Kukanekolla on valikoimassa akryylistä tehtyjä koruja. Ja Tanna Designin koruissa on semmoista hauskaa leikkisyyttä ja persoonallista meininkiä. Tervetuloa Tanna. Tosi kiva, kun pääsit tulemaan. Kiitos, kiitos. Ihan ensimmäiseksi mä haluaisin kysyä sulta, että miten sun yritys toi Tanna Design on syntynyt? Liittyykö siihen syntyyn joku hyvä tarina? No se on ollut aika vähän niin kuin semmoinen sattumuksien kautta, että mä oon ollut pienestä pitäen niin kuin korualalla ja 15-vuotiaasta asti tehnyt kultasepän hommia, mutta sitten kun se on ollut niin kuin perheen yritys, niin sitten tietenkin ihan jotain muuta piti opiskella ja sitten oli vähän muissa hommissa ja sitten jotenkin tuli semmoinen, että kyllä ne korut on, että niistä olisi niin kuin jotain kivaa, niistä niin kuin pitäisi kehittää ja sitten halusin lähteä opiskelemaan sitä lisää, koska halusin tehdä sitä enemmänkin kuin vaan niitä koruja, että sitten sitä kaikkea muutakin, markkinointia ja muuta. Ja sitten mä opiskelin Kuopiossa muotoilijaksi ja sitten valmistuin sieltä 2011 ja 2012 mulla oli sitten tämä yritys jo. Joo. Ihan semmoista, että sen takia, että pääsi tekemään semmoista, mitä niin oli suunnitellut tai halusi tehdä. Niinpä. Joo. No, mikä on erikoisin ja mieleenpainuvin koru, jonka sä oot tehnyt sun uran aikana? No varmaan semmoinen, kun mä aloin tutkimaan muoveja ja niiden käytettävyyttä koruista, niin semmoinen koru, missä oli hopeata ja selluloosa-asetaattia, mikä on siis silmälasien niin kuin kehyksissä käytetty muovi. Ja sitten kun mä silloin asuin Kuopiossa, niin siinä Lapilahdella oli ainut Suomessa semmoinen, joka teki näitä silmälasin sankoja, ja nyt sieltä sain niinku hukkamatskuna sitä. Ja se on tosi mielenkiintoinen muovi, kun se on biohajoava ja se on melkein niinku 100% kierrätettyä ja täysin niinku myrkytön ja eikä allergisoi. Ja se oli ihan niinku materiaalinakin kiva löytää ja sitä oli hauska työstää ja sitten oli kiva yhdistää sellaista perinteistä materiaalia ja sitten semmoista ihan niinku korumaailman ulkopuolelta tavallaan materiaalia yhteen. Joo. No materiaalista sen verran lisää, että mistä materiaaleista sun korut pääosin tehdään ja mistä ne materiaalit on kotoisin? No varmaan niin kuin määrällisesti suurimmaksi osaksi tulee kumminkin hopeasta tehtyä. Sitten mulla on myös sitä akryyliä. Ja hopeamateriaali on aina, niin kuin, että siinä on aina kierrätyshopeata mukana. Että siellä on niin kuin vanhoja koruja ja niin kuin tavallaan mikä tulee työstössä niin kuin sivujäämänä, niin ne kaikki sulatetaan yhteen. Ja sitten siellä on seoksessa on välillä sitten ihan puhastakin hopeata mukana, mutta siellä aina hyödynnetään niin kuin kierrätettyä materiaalia. Ja sitten akryyli on sitten taas sitä varten, kun se on sitten niin kuin kevyttä ja värikästä ja se on niin kuin ihan erilaista, niin sitä tulee käytettyä sitten niin kuin vähän erilaisissa koruissa. Joo. Ja Kukanekon valikoimassa onkin Tanna Designilta lähinnä niitä akryylikoruja, mikä johtuu siitä, että akryyli on materiaalina ekologisempaa kuin jalometallit. Niin kerro vähän lisää tästä materiaalista akryylistä. Joo, no akryyli tai muovit nykyäänkin, niin etenkin tämmöiset käyttömuovit, mitä on paljon ihmisten lähellä, niin ne on aika niin kuin erilaisia valmistettavia, mitä ne on joskus ollut, että niissä ei enää käytetä semmoisia myrkkyjä ja ne on niin kuin myrkyttömiä ja vaarattomia ihmisille. Joo. Ja sitten myös se, että niitä on niin kuin helppo työstää. Ne ei vaadi sit mitään vahvoja happoja tai myrkkyjä, niin kuin sit taas jalometallit vaatii, koska ne on niin jaloja aineita, niin niihin ei ihan mitkään vaan materiaalit niin kuin syö niitä tai puhista niitä. Että Joo. ja sitten niin kuin hopeassa ja kullassa ja kaikissa niin kuin jalokivissä, kun on kaivannaisia, niin sitten on vielä se, että sit joudutaan siirtämään tonneittain maata jossain ihan muualla kuin täällä. Aivan. Että se myös sitä kautta sitten on, niin kuin, on ehkä ekologisempi valinta se akryyli jalometallien niin kuin valittaessa niin kuin korua, niin se voi olla semmoinen myös niin kuin ehkä helpommin lähestyttäväkin, koska suomalaisilla on vähän semmoinen tapa, että jos on jalometallia, niin se on kauhean arvokasta ja sitä pidetään vaan jossain juhlassa.
Niin sitten se nyt on tullut, että se akryyli on ollut semmoinen erilainen vaihtoehto koruun. Joo. No sitten vielä tähän loppuun kysymys, että mitä sä itse luulet, millaisia koruja ihmiset tulee tulevaisuudessa käyttämään? No Suomessa etenkin niin ollaan pikkasen jo niin kuin päästy irti siitä juhlakäytöstä, että sitä käytettäisiin vain juhlassa. Ja ollaan hyväksytty muitakin materiaaleja siihen koruksi kuin jalometallit. Että varmaan semmoinen vielä niin kuin tulee enemmän yleistymään myös sitten niiden jalometallikorujen niin kuin arkinen käyttö. Että se ei ole enää niin, että jos sulla on kauheasti koruja, niin muut ajattelee, että mitäköhän toi nyt, että mihinkähän se on menossa, kun sillä on noin paljon koruja. Että pitää aina muistaa, että ne korut on tehty niin kuin käytettäviksi eikä pöytälaatikossa säilytettäviksi. Niinpä. Mä luulen, että se tulee niin kuin yleistymään niiden persoonallisten korujen käyttö ja sitten semmoinen niin kuin oman identiteetin hakeminen myös niiden korujen kautta. Joo. Kiitos paljon haastattelusta. Kiva, kun tulit. Joo, kiitos.